mä liikun sen takia, että se tekee mut onnelliseksi. Se on ihana tunne, kun pääsee liikkumaan. No ylläpitääkseni terveyttä ja sitten siitä tulee niin fantastinen olo ja rakastan uimista. Mä oon saanut siitä paljon hyviä kokemuksia ja löytänyt uusia kavereita ja saa purkaa ressiin. Elämäntapa on ollut lapsesta asti, niin eihän sitä pysty siitä niin kuin muuttaa tapojaan. Se pitää minut hyvässä kunnossa, terveenä ja tekee paljon paljon onnellisemmaksi. Sen takia, että haluan pysyä kunnossa tulevaisuudessakin. Se on kivaa ja pääsee pois kotoa. Se on mun luonto. Maksan siirto on tehty uuden vuoden aattona 1994, eli ihan vasta tuli 21 vuotta. Mun on edes siirrännäinen 2011. Mulla on siirretty keuhkot runsas vuosi sitten. Mulla on laitettu munuaisen siirto. Keuhkojen siirto 11 vuotta sitten. Keuhkojen siirto vuonna 2000.